ilmoittaudut siinä niin heille. Ja sieltä se ehkä lähtee. Vai soitit sä sille Annille äsken itse? Soitin. Soitit itse, joo. Hyvä. Ilmoittaudu siitä huolimatta siihen, että sä oot tullut. Mä sanon tuolle. Ilmoittaudun. Mene tuohon poliisin päivystykseen, se asia menee varmaan eteenpäin. Joo. Siis se En mä osaa sanoa, mutta mene siihen, ota ylempi vuoronumero, niin sitä vuoronumero, pääs poliisin päivyttelemään. Hyvä. Joo. Ole hyvä. Se menee nyt kokkiin. Voisi se Anni tuonne? En mä osaa sanoa kenestä Annista, mutta ne varmaan järjestää sen Annin sit tuolta tai ottaa jotenkin siihen asiaan kantaa. Mutta mene tohon, ota se ylinumero, tuu tähän. Tuu. Tuu. Mitä? Ihan sama löydä asiakaspalvelua sua, ei mulla mitään seurauksia. Ihan sama komentelu. Kertomaan miten täällä toimitaan. Otat sen vuoronumeron ja sanot, että haluat Anni Lahtisen tavata, niin he hoitaa sen sinun. Moi. Moikka. Onko sulla mitä? Tossa on toi kone ja Joo. täällä on noin sun kovalevyt ja muista. Mitä sä halusit sä? En. Tästä puhuttiin jo viimeksi. Ajattelin, toi ei ole kauhean kiva. Mä oon töissä täällä. Niin ei tommosia puhuta. Viimeksi käytiin siellä. Onko sulla se numero? Soita hänelle sun paikka. No ei se sitä tarkoita. Eikä se sulle kuulu. Mutta ota toi kone nytten. Niin. Ei jaksaa matkaa. No ei ne kerää rahat, vaikka se ei rehellinen sellainen niin kuin nilkkimäinen, että eli mitä siis, mistä on kyse, mitä te haluatte, niin muuta. Nyt on epäilys siitä, että on hieman, sanotaanko, psykoottisuutta taustalla. Saattaa olla jonkinlaisia harrasuuksia myös. Niin lääkäri haluaa tavata sut. Okei, no ei mikään viittaa sellaiseen, mutta joo, pitäis kyllä niin, mun pitäis käydä nyt istunnolla vessassa ja sitten siis, et sä niin kuin... Mitä? Siis sä et niin kuin kakkaa ollenkaan, vai mitä sä naurat? Ei, kun hymyilin ihan ystävällisesti sulle, vaan mietin, että jatkuuko se lista vielä, kuinka pitkään paljon pitää asioita tehdä. Mä vaan kuuntelin. Se on mun tapa toimia ihmisten kanssa. Hei vaan lääkäri, eli sitä. Hei. Joo. Tiedätkö sä itse, miksi sä oot nyt päätynyt tänne psykiatrian päivystykseen? No vaikka kun tällainen järjestelmä on olemassa tai ambulanssi ja poliisiauto haki minut. Niin sä Se olisi tämmönen... kaksi syytä. Että kun tämmöinen järjestelmä on olemassa, niin et sen takia sut sitten olisi... Ihan naurettava kermatorttu. Sulla ei ymmärrystä mistään niin kuin elämän todellisista asioista. Okay, Mä oon käynyt armeijan. Mä oon varmistanut, että sä yleensä voit täällä viettää tuosta vitun typerää kermaperse-elämää. Vitun nössö. But at the she was taken to a psychiatric ward because they like to say when people are protesting in Iran that they are mentally ill. But she is not mentally ill. She is fighting the good fight. So. Tämä lisäperusteella mä tulen kannattamaan naisten äänioikeuden vaikuttavuuden alentamista. Terve. Terve. Jumppan Antti-Pekka. Kerro vaan nimesi. Minä olen päivystävä psykiatri Teemu Peltonen. Jaas. Sä olit tavannut meidän päivystäjää Elina Sipilää ja hän oli ollut sen verran huolissaan sun psyykkisestä voinnista, että oli tehnyt lämmityslähetteen. Joo. Eli lähetteen rahasta riippumaton psykiatrista sairaanhoitoa varten. Minkälainen sulla on vointi? Vointi on hyvä, tavallinen. Mitä oli tapahtunut, että sä olit sinne päivystykseen joutunut?
No niin, siis niin kun, no en itse mennyt sinne vaan, etkö tiedä miten mä olen sinne mennyt? Tiedän kyllä. Tiedän. Mä sanoinkin, että olit joutunut. Kaksi poliisia haki poliisiautolla ja 2 sairaanhoitajan kuskia ambulanssilla. Joo. Ja minkälainen on niin kuin sinun käsitys niistä tapahtumista, jotka johti siihen, että poliisi vei sinut päivystykseen? No, siis minun ei kuulu olla vangittuna. Niin. En ole väkivaltainen ja mun elämää terrorisoidaan, koska mä haluan vallankumousta. Niin. Ja mä huusin sille lääkärille siinä päivystyksessä, mutta musta sekin oli niin kuin perusteltua, koska hän suhtautui niin kuin hirveän kevyesti, kun hän olisi vaikka ollut joku kosmetologi jossain kosmetologipaikassa, missä no mä nyt en kosmetologilla käy, mutta jossain vastaavassa tähän niin kuin, tai siis mut käytiin repimässä kotoa, kun mä olin just, tietysti käytiin kello 2, mutta kun mä en ole töissä, niin mä nyt satuin niin kuin nukkumaan. Mutta mä olin kiltti, mä avasin suoraan poliisille oven, niin mä en sanonut syödä aamupalaa, en sanonut juoda kahvia. Onko se saanut siellä päivystyksessä mitään ruokaa? Jotain ruokaa sain päivystyksessä, joo. Joo. Sen takia, että psykoosisairaudet ja psykoosit on sen verran vakavia. Mulla ei ole psykoosia. Jos sulla olisi, niin sä et sitä pystyisi itse arvioimaan, koska henkilö, joka on psykoottinen, on niihin oireisiin sairauden tunnot. Se kuuluu siihen psykoosiin. Samalla tavalla, jos meillä on joku dementiapotilas, jolla on muistihäiriö, niin ei hänkään niinku huomaa, että hän ei muista asioita. Silloin kun tässä on kyse niin kuin aivojen sairaudesta ja aivot on hirveän huonoja havaitsemaan niitä omia sairaustilojaan tai virheitä, mitä siellä ajattelussa tai aistitoiminnassa tai muualla niin kuin tapahtuu. Aivot on se henkilö. Jos sulla tulee jotain kipua tai jotain muuta, luu murtuu, niin aivot kertoo sulle, että tuolla on kipua ja tuolla on häiriö. Mutta sitten kun aivot sairastuu, niin ei ole mitään järjestelmää, joka kertoisi sisältäpäin, että joo, no hei, no kerro mikä on psykoosi ja millä perusteella mulla on psykoosi sitten. No psykoosi on sairaus. Jos sä vangitset mut, niin kerro. Sua saa täällä hoidossa, jotka vankilassa, ei tää on vankila. Okei, no kerro mikä on psykoosi ja miksi mulla on se. Psykoosi on aivojen sairaustila, jossa ihmisen ajattelu, aistihavainnot tai tulkinnat niistä ajatuksista tai aistihavainnoista muuttuu itselle epätyypillisellä tavalla. Tyypillisiä psykoosioireita voi olla merkitys elämässä, että ihminen tulkitsee, näkee jotain uhkaavaa, salattua, jotain viestejä, on se sitten ihmisten eleissä, puheissa, katseissa, tapahtumissa, lehdissä, somessa, televisiossa. Tämmöisiä merkityselämyksiä voi olla aistitoiminnan häiriöitä, voi olla, että ihminen haistaa, maistaa, tuntee, kuulee jotain, mitä muuta ei havaitse. Okei, no sit mulla ei ole ollut koskaan psykoosia. Harhaluoisuushäiriössä tyypillinen oire on se, että henkilö on vakuuttunut jostain uskomuksesta, joka ohjaa hänen toimintojaan, ja se on tälle potilaalle usein niin kuin epätyypillinen tai muuttunut, että hän muuttuu jollain tavalla, rupeaa ajattelemaan jotenkin eri lailla. Joo, sit mulla ei ole ollut koskaan harhaluoisuushäiriöitä myöskään. Sulle on asetettu, ja se on kuitenkin niin kuin vakava ja pysyvä ja parantumaton sairaus. En mä tietenkään nyt osaa sanoa, että minkä takia ja missä se on sulle asetettu. Ei se diagnoosi tai väite muuta tosi tapahtumia. No ei se tapahtumia. Sähän voit väittää mitä tahansa, mutta ei se... Niin. Ei se, sulla mitään väliä. Tässä tilanteessa ollaan, niin on se, että sulla on ollut useita sairaalahoitoja psykiatrialla psykoosisairauden diagnoosia. Mulla on ollut useita
vangitsemisia Kyllä. sen takia, koska te olette musta kiinnostuneita Joo. Mut, ja te saatte palkan ja elannon siitä. niin. En mä Että usko, te että voitte tässä tapauksessa vainota mua, koska me muuten, yhteisymmärrystä tästä. ei me muuten oltaisi tekemisissä. Niin. Ja tää on niin kuin huijausta. No ei tää. Kyllä tää Te on, olette tää on ihmisten hoitoa. statuksessa Me ollaan lääkäreitä. me mun yritetään alapuolella auttaa ihmisiä. Joo. ja te haluatte vaan niin kuin vilpillisesti tämän niin kuin Ei. jutun niin kuin Ei, keikauttaa jos toisinpäin. yritetään auttaa ihmisiä. Hyvä. Hoitaja tulee antaa sulle lääke. How do you write women so well? I think of a man, and I take away reason and accountability.